Moi! Tervetuloa takaisin Kauneustuben kanavalle. Mä oon Niina. Mä pidän Makey Baby YouTube-kanavaa ja somea. Jep, mä olen joka puolella. Eli mä ajattelin, että tehdään tänään semmonen informatiivinen, kuiva PowerPoint-video, jossa mä kerron teille... No, ei. Me tehdään video kaikista uusimmista highlighter tuotteista, mitä on tullut viime aikoina tälle syksylle. Strobon! Okei. Aloitetaan yhdestä, mikä on niin kuin mun, siis oh my god, mä saan niin kuin sydämen tykytyksiä ihan siitä, kun mä ajattelen tätä asiaa. Eli Lumene on uudistautunut ihan täysin. Logo, maailma, mitä ne niin kuin lähtee tekemään, mitä ne on tehnyt, YMS. Tämä on Lumenen Invisible Illumination, Nordic Light Instant Illuminator, Rosy Dawn. Elikkä siis nämä on valopisaroita, jotka on tarkoitettu poskille, kulmaluulle, ihanaksi highlightiksi, strobingiksi. Eli tästä. Nämä tulee tässä ihanassa formaatissa, missä niin kuin tulee tippatipan jälkeen tänne tuosta kaunista. Ja mä ajattelin, että mä näytän teille, minkä näköinen tuo on. Eli Rosy Dawn. Siinä on kaunis pinkki sävy. Anteeksi, kännykkä on ääne päällä. Elikkä siis siitä tulee highlighter-sävy. Tosi kaunis highlighter-sävy. Lisäksi Lumenelta tuli myös tää Invisible Illumination Instant Glow Beauty Serum. Elikkä tää on vähän niin kuin sävyteseerumi, eli tää pikkasen antaa semmoista no makeup, makeup pohjaa. Sitten mennään Isadoraan. Eli Isadoralta on tullut nytten 3, tai itse asiassa 4, jos lasketaan, 5, jos lasketaan niin kuin tän Cool Glown lisäksi, oliko se Warm Glow? Eli nämä kaksi siinä lämpimämmässä sävyssä, mutta koska minä olen hyvin vaalea, jep, niin mä näytän teille nämä. Aloitetaan näistä, niin mun ihan suosikilla. Se on tää Isadoran Strobing Highlighter Stick sävyssä 01 Champagne Glow. Mulla on tällä hetkellä tätä tossa poskipäillä. My god, tää on ihana. Aamorin kaarella on, nenän varressa on, wow. Tämä on semmonen myöskin kylmä highlighter, mutta se ei ole valkoinen eikä se ole pinkki. Eli siinä on justiinsa tommonen oikein vaalea champanjan väri. Oh, siis älyttömän upea iholla. Tässä ei ole isoa kimalletta, vaan tässä on vaan tää hehku. Toinen on tää Strobing Fluid Highlighter. Eli tää on se nestemäinen versio. Eli siis älä rupee vetämään vaan niinku snappaa se ylös. Okei. Good God, onneksi mä en rikkonut tätä, herranjumala. Okei, elikkä tämä on tosiaan siinä sävyssä Cool Glow. Elikkä tää on näitä vaaleimpia versioita. Wow. Jäikö sitä tuli paljon? Paljon. Elikkä tämä on... Good God, mihin minä pistän tätä niin paljon? Kääk! Okei, mene tuonne ylemmäs vähäksi aikaa. Otetaan sieltä pikkasen. Okei. Eli tämä on nestemäinen highlighter. Ja niin kuin näette, niin tästä tulee verrattuna Champagne Glowhun, niin pinkimpi, viileempi väri, hohde, highlighter. Tää on vähän niin kuin, tää on hyvin niin kuin samantyylinen glitteriltä, shimmeriltänsä kuin Champagne Glow, mutta tässä Cool Glowssa on tämmönen niin kuin läpinäkyvämpi, luonnollisempi hehku. Elikkä mä sanoisin, että jos oot uusi tällä hommalla, niin ehdottomasti kokeile fluidia ensin. Ei tuu ihan niin semmonen highlighter strobing efekti, kun tulee sitten noista niinku stikeistä. Good God, millä minä otan tämän?
Okei. Okay. Mahtaakohan mulla olla nyt roskis ihan täysin highlighterissa, kun mä laitan sinne? Possible. No niin, mennään tähän Isadoran Face Sculptoriin. Ja jos te olette Face Sculptorista kuullut aikaisemmin, niin siinä on yleensä highlighter, blush ja bronzeri. Mutta tää on pelkkä highlighter, highlighter, highlighter. Eli tää on strobing Face Sculptor. Ja tää on tosiaan kanssa sävyssä Cool Glow. Ja tässä on 3 eri sävystä highlighteria. Tässä on hyvin vaaleeta, champagneista, on pinkkiä ja on sitten tuohon tommoseen niin kuin persikkaan menevää. Ja mä ajattelin, että otetaan nyt mitä mä oon laittanut, niin on tämä. Mä oon ottanut tällä tapered highlighter brushilla. Ja laittanut tosiaan niin kuin tällä V-menetelmällä tohon. Sori, jos te kuulette tommoista vinkunaa, se on Lili ja Lilin syntymäpäivää lelu, joka on äänikäs. Jep. Mutta mä näytän teille nyt sitten pikkasen, että minkälainen toi pinkki on. Eli laitetaan sitä tohon pinkin päälle. Ja tää on sitä strobingia, kun sä pistät kerros kerrokselta enemmän. Ihan siihen tulee heti semmonen oikein niinku pinta, missä se oli aikaisemmin pikkasen läpinäkyvä. Nyt siinä on pinta, niinku näkyy puolet ja puolet. Oh, nice. Otetaan sitten tätä vaaleinta, mikä on tällä hetkellä näistä mun suosikki. Laitetaan tuohon Champagne Glown päälle tuohon alas. Joo. Eli just toi mulla on kasvoilla. Se ei näy, tai no kyllä se näkyy. Upeasti. Siis tää paletti on highlighter addicteille, kuten minä. Niin tää on niinku niin sellainen must have. Okei, sitten mennään L'Orealin puolelle. L'Orealilta on tullut True Matcheja ja myöskin sitten näitä True Match highlightereita. Ja mä näytän teille tosiaan näitä vaaleampia sävyjä. Eli tässä on nimeltänsä Icy Glow. Eli kylmälle ihotyypille tässä on 3 sävyä. Tässä on tommonen ihan jopa persikkaiseen menevä. Sitten on sininen highlighteri, mikä niinku wow. Wow. Luo aika ihanan kylmyyden sinne. Ja sitten on toi niinku ihan valkoinen. Eli jos sä oot oikeesti hyvin, hyvin vaalee, niin kannattaa kokeilla tätä. Tässä on sitten kaikki yhdessä tosiaan. Niin kannattaa kokeilla tätä L'Orealin True Matchia. Siis täytyy sanoa, että niin kuin oikeasti vaaleille, niin tää on hyvä, erittäin hyvä. Ja nämä sävyt on sellaisia, että näissä on jokainen on semmoista hyvin, hyvin hienoa shimmeriä. Eli siellä ei ole niitä isoja paakkuja, mitkä näkyy niin kuin diskopallona, vaan se on se hehku, mikä sieltä tulee, mikä on niin kuin kunnon highlighterin, kunnon strobingin niin kuin perus. Ja tosiaan niin kuin True Matcheista kun puhutaan, niin myös tämä True Matchin Highlight Liquid Glow Illuminating Prime Blend and Highlight. Eli tämä on, jos muistatte tätä kaveria, tätä Lumimagiikkiä, niin tämä on niin kuin tämän primerin isosisko. Elikkä siis wow. Tätä mä tykkään käyttää aina kun mä teen jonkunnäköistä niin kuin korostavaa meikkiä, mutta toi nyt tämä uusi. Siis tää on nyt niin kuin sitten se melkeinpä niin kuin steroidilla oleva versio tosta. Eli laitetaan sitä pikkasen tohon. Näette, tää jää muuten sitten todella todella hyvin kiinni, elikkä se on oikeasti primeri, et kun sä sen laitat johonkin, niin se pitää poistaa kunnolla niin kuin aineilla, että sen saa, sit saa tehtyä semmoisen hyvin kauniin ja heleän. Mutta jos sä vaan pistät sen silleen tohon ja sit sä rupeat tekemään jotain muuta, niin sulla on viivat naamassa. Että tämän kanssa kannattaa olla silleen niin kuin nopsa. Mut hurjan ihana. Nopsa, mutta ihana. Sitten mennään johonkin sellaiseen, mikä on aivan uusi. Tää on YSL:n syyskokoelmasta. Tää on Kiss and Blush
Baby Doll Strobing sävy. Sopii huulille, sopii poskille. Tässä on aivan ihana applikaattori. Hurjan ihana. Mihin? No, vaikka tuohon noin. Me katsottiin tätä tosiaan ton Emilian kanssa, Emilian nummeliin. Niin katsottiin, että tää on niin kuin, siis tää ei edes näy sillä tavalla, kun katsoo jotain näitä, sille wow. Niin tää on semmonen no makeup, makeup, strobing, highlight, uskomattoman hyvä. Tää on ihana siinä, kun sä laitat jotain huulipunaa. Nyt mulla on tosi vaalea huulipuna, mutta jos olisi joku tummempi ja sä haluat siihen keskelle vähän sitä niin kuin valoa, niin pikkasen otat tätä ja laitat ihan tohon keskelle, niin sun huulet näyttää heti silleen niin kuin pulleammilta, söpöämmiltä. Kyllä. Huulista puheen ollen mun on pakko näyttää tää, koska tää on jotenkin mun mielestä tosi semmonen erikoinen uutuus. Tää on myöskin YSL:n ja tää on nimeltänsä Lip Lighter. Eli tää on huulikynä, joka taas, saanko mä tästä. Ja tässä on niin kuin näette, niin highlighter-efekti. Eli tällä ympäröidään huulia tai sitten pelkästään tätä niin kuin aamorin kaarta. Hurjan hyvä työssänsä. Tää on toinen, mitä mä oon käyttänyt niin kuin siitä lähtien, kun mä oon saanut tän. Nyt mun on pakko terästää tämä. Eli mä oon käyttänyt tätä siitä lähtien, kun mä tän sain. Tää on jotenkin aivan mahtava. Joo. Eli kannattaa käydä katsomassa tota YSL:n pisteeltä tätä kaveria, koska siis tää on niin helppo pitää mukana, koska tähän laitetaan highlighter, kun sä lähet johonkin, mut sit se, että sä tää niin kun koko ajan pistäisit sitä uudestaan, niin highlighterilla on aika semmonen niin kun utoopinen käsite, joten tämä mukana pikkasen tohon takaisin laukkuun. Voilà. Sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, kun puhutaan uutuuksista, niin Nyxin Strobe of Genius on tämän syksyn yksi ihanimmista highlighter-uutuuksista. Mä oon jutellut tästä tuolla mun kanavalla muutamissa suosikkivideoissa ja muutenkin, mutta siis mun on pakko ottaa tää esille vielä uudestaan. Katsokaa tätä laventeli-highlighteria. Good God! Wow! Näettekö, miten ihana se on. Ja sitten täällä on tää kultainen, tääkin on tosi jännä. Ihan niin kuin siis niin monille ihosävyille tää paletti. Plus se, että sä voit käyttää näitä myös luomiväreinä tässä niin kuin vaaleella osiolla. Niin. Ihana. Ja tää vaalein sävy on ehdottomasti niin kuin mun käytetyin. Et se on kaikista helppokäyttöisin. Varmaan sellainen, mitä niin kuin tulee käytettyä joka päivä, jos tämän paletin ostaa. Mutta sitten se on ihana leikkiä näillä muilla. Nämä on kaikki tosi, tosi sopivan pehmeitä. Ei sellaisia, että ne olisi niin kuin buttery tai mitään, sellaisia niin kuin voimaisen pehmeitä, vaan niin kuin nämä on just sellaisia ihania, niin kuin niin täydellisiä highlighter-kovuusasteelta, että sä pystyt taputtelemaan, sä saat hyvän määrän sitä tavaraa. Mutta se ei varise joka puolelle. Eikä ne ole niin kovia, että sieltä ei niinku tulisi jotain. Yes. Mut nyt te tiedätte näistä niinku highlighter-uutuuksista, mitä on tuolla näkyvillä tällä hetkellä syksyksi. Strobe on. Hei, muista tilata tätä kanavaa. Me kerrotaan täällä Kauneustuben puolella teille kaikki tärkeimmät uutiset heti, kun me niitä kuullaan. Tuu seuraa myöskin meitä somessa. Meillä on siellä Facebookissa sivu ja meillä on Instagram-sivu, joten kannattaa ehdottomasti tulla sinne meidän kanssa juttelemaan. Ja muista käydä katsomaan. Mä oon Meikki Baby joka puolella somessa. Okei, mutta nyt täti lähtee. Moi moi!